jossa näyttelijät kilpailivat kahtena joukkueena toisiaan vastaan. Voittajajoukkueelle luvassa immuniteetti. Kansan päätös on selvillä ja se on tässä. Arvon kollegat, hyvät näyttelijät, tänään kerrotun vitsikilpailun voittajajoukkue ja siten immuniteetin saaja on täsmälleen sama nimi, jonka tähän lappuun kirjoitin. Nuoret! Yeah! Eli nuoret, teillä ei ole tänään näytön paikkaa. Sen sijaan jollain muulla se on. Kenellä sen päättää? Tuomio! Arvon kollegat, tämän illan näytön paikka liittyy vahvasti musiikkiin ja verbaaliseen kykyyn. Kenelle kollegalle haluatte tällaisen mahdollisuuden suoda? Kirjoittakaa nimitauluun nytö. Ja muistutan, että nuorisolla on immuniteetti. Hyvä. Aika paljastaa taulut. Jaska. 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 Eikä hänellä ole aavistustakaan, mitä tämä tehtävä tulee pitämään sisällä. Tämä on Jaakko Saariluoman yllätystehtävä. Tämähän tarkoittaa siis sitä, että mä en ole enää nuori. Hei, sä olet nyt hiljaa. Hyvä yleisö, on putouksen yllätystehtävän aika, mutta tällä kertaa, kuten varmaan jo tarkimmat huomasivat, me teemme jotain poikkeuksellista ja siihen on olemassa syy. Nyt täällä lukee tilan isäntä Jaakko Saariluoma astu pieni askel eteenpäin, mutta sä otit sieltä aivan harppauksen. Mä voin astua sen tohon noin. Joo, hyvä. Jaska, onko viittomakieli sulle miten tuttu? Viittomakieli. Viittomakieli. Mä saan yhden kansainvälisen merkin, mutta mä en viitty sitä perheohjelmassa näyttää. Okei. Okay, sitä ei näytetä tällä sormella. Koska sellaisen sä olet tehnyt usein kerran tässä perheohjelmassa. Me halutaan näyttää sulle nyt viittomakielisen termin kuva. Mitäs Jaska? Tunnistit sä tämän viittomakielisen termin kuvan? Tunnistitko? Tavallaan joo, olen joo. Joskus, joskus ehkä nähnyt tollasen merkin jo. Luonnollisesti me en nyt voida tässä perheohjelmassa sanoa ääneen sitä, mitä tämä merkki tarkoittaa, mutta vihjeenä kerrottakaa, että se tarkoittaa hyvin pitkälti sitä samaa sanaa, jonka sanottuani niin minä muutama viikko sitten jouduin tähän samankaltaiseen tilanteeseen. Ja katsotaanpa pieni kooste tästä sun rivosta viittomisesta tämän sarjan aikana ja katsotaan, kuinka monta kertaa se on toistunut. Nyt jotain hieman toisenlaista. Viitoksena on hahmoa. Ain Hapakaisu. Päikkittelen alueensa. Ja tähän ei ollut edes laskettu mukaan tämän iltaisia viittomisia. No ymmärräksä nyt tämän sun rikkeen vakavuuden tässä ennen uutisia tulevassa koko perheen ohjelmassa? No, kädet pysyy nyt tukevasti tässä näin. Ehkä tästäkin jotain rivoa kohta löydetään, mutta... Kohta niitä löydetään, mutta sulla on nyt mahdollisuus julkiseen anteeksi pyyntöön, koska sulla on edessäsi erityisnäytön paikka. Tervetuloa tähän viereen. Ja vaikka me näyttelijät yleisesti pidämme tätä näytön paikkaa kammottavana rangaistuksena, niin me toivotaan, että tää on sulle semmoinen mahdollisuus loistaa suuren yleisön edessä. Kiitos. Ja sen mahdollisuuden sinä nyt saat. Ja sun tää näytön paikka, jonka kohta tulet kärsimään tai siitä nauttimaan, on sulle itsellesi varmaan hyvin rakas, koska kaikista eri vaihtoehdoista juuri tämän sä olet laittanut meidät muut lusimaan eniten. Jaakko Saariluoma ja 30 sekunnin improvisoitu reppi. Minä annan räpin aiheen, musiikki soimaan. Ja räpin aihe on entinen moppitukkani.
Minä kävin ottamassa tukan pois. Eihän sille vanhalle mitään vois. Jostain piti saada vähän ytyä. Ja tässä uudessa tukassa on paljon enemmän jytyä. Turha tulla mulle enää sanoa, että pidä se moppi päässä. Se mopin alla nimittäin on aivot aika jäässä. Kaikille teille tiedoksi, että seuraavaksi lähtee muualtakin karvat. Ja harvat teistä tietää mistä, ja jos mä sen sanon tässä, mä joudun vielä kärsimään uuden rangaistuksen ja ostan uuden suksen. Hyvä yleisö! Saako Jaakko Saariluom anteeksi? Saako hän? Ilmeisesti sai, mutta nyt on todellakin edessä vielä jotain kammottavampaa, nimittäin katkojuonto. Ei lähe. Käydään katkolla.